11 kasvot tähän. Varo, se ammuu. Jos tää kaatuu pian, niin vaihdetaan vaan mappia, koska se saattaa niinku nollata sen tilanteen. Joo. Pikaan, nyt siellä juoksee yksi kohti luolaa. Okei, mä tarkistan tän kulman. Jatkaa vaan siihen. Joo. Are you police? Drop the gun! Do it! Drop the gun! On the ground, now! Get the... Entry team to talk. There's a down suspect here. Roger that. Standing by for further reports. Etumaisesti, joo. Police! On your knees! Police! Put your hands up! Police! Get down now! Police! Drop your weapon! Get those hands! Put your hands up and get down! Do it now! Oh, kiitos. Ei se riittänyt tänne asti. Joo, ei. Joo, nyt se oli lähellä. Oore, tulkaa vaan sit kaikki. Tohtori vie kattoo tuolla kuolleen kulma. Okei, nyt ei oo kaatunut peli. Fingers crossed. Miten se tietysti kaatunut sana? Niin, ei pidä morata. Niin. Onko se tohtori tänne kuolla? No. Pakka. Ja katon optivaatiolla opi auka. Tästä melkein näkee läpi tuosta ovesta. Joo. Joo, se on nilkuttunut aika pitkälti. Ja pistänyt vielä ovet kiinni perässään. Joo. Holy shit! Suuri. Täällä on koira haukkuu joten. Kuolee. Ja vaan lyhti. Tulla vaikka mun perään. Epäilty. Tätä asemaa. Kaasussa. Yski. Hyvä. Drop your weapon. Toisen pitäisi osoittaa sitä epäiltyä asialla, kun toinen ottaa sen käsirahat esille. Joo, käytännössä. Joo. Joo, tehdään silleen, tota, Rami, tuolla ei nyt näy epäiltyjä, mutta Rami ammus silti kaasu tonne siihen keskellä olevaan, tai tonne käytävän päässä olevaan huoneeseen. Ja sitten Flippeni menee vaikka eka kyykyssä, mä tuun Flippenin perässä, ja sitten tohtori ja Rami edetkää sitten vasenta puolta siitä käytävään. Tohtori vaikka eteen ja Rami sitten taakse. Ja liikutaan vaan. Siinä on muuten oikealla aukko. Joo. Lattiassa varokaa sitten. Täällä epäiltyä. Jop. Aure, edetään vaan granaattitiimi vasemmalle. Ottakaa jompikumpi vaikka Rami kaatu esiin. Ja edetään hitaasti. Mä etetään tänne tota kyykyssä ja joo, tälleen just kyykyssä ja sitten hitaasti eteenpäin. Roger that. Standing by for the reports.
Näkyy yks muuten teille nyt toi? Nyt näkyy. Joo, mä mietinkin, että jotkut toimii, jotkut näistä toimii näistä komennoista. Joku yskii nurkan takana. Edessä ja vasemmalla yskii. Okei. Flippeni. Joo, kato eteen. Raminovits, tohtori, ottakaa vasen. Täällä on portaa täällä. Kaksi potäätöä täällä. Henkki taisi saada osumaan. Okei, otaks sä tohtori tän kulman? Tohtori ja Rami, joo, vahtikaa. Mä otin kanssa, mutta täällä on kolme kaksi epäiltyä. Joo, pitäkää asemat vaan, suojatkaa vaan ampukais. Okei, Henksi ei ottanu osumaan. En ottanu. Se Flippeni otti osumaan. Kyllä. Okei, Flippeni, miltä näyttää siellä? Flippeni kunnossa. Siellä vielä. Mä oon vähän, nyt mä oon kunnossa joo, mä otin, tai tota, joudun vähän vahtaan porukkaan. Joo, onko siellä ketään vielä? Vai? En näe. Isompi tila en näe kaikki. Okei. Okay. Täällä on alakerta. Joo, odotetaan toi alakerta vaikka ensin. Eli mennään vaan tänne, missä siinä vaikka tohtori kyykyssä eteen, Rami, Aasu heittää, tai no joo, itseasiassa, joo, vaihtakaa paikkoja, että Rami kyykyssä Kaasun kanssa ja tohtori suojaa Ramia takaa, ja sitten mennään me Flipperin kanssa jäytävän oikeat. Pistän poliisikameran tohtorille, niin... Eli tohtori on nyt Raminovitsin henkivartija. Poliisikamerasta näkee kivasti, että se kaveri kattoo. Epäilty juoksikasemassa. Joo, pakaa. Hyvä. Juoksi... vasemmalle ei oo kaasun piirissä. Okei, pitäskää siihen kulmalle. Ainakin yhden pisti olla. Joo, se on varmaan se. Ammu vaan kaasu vielä tonne oikealle. Se ei jatku. Okei. Okay. No joo, okei. Okay. Joo, otetaan tää tila haltuun. Mä siivutan tänne oikeelle. Suojatkaa sitä käytävää siellä. Oikee tyhjä. Hyvä. Eikö näy mitään tässä kohdassa? Joo. Jep. Tossa on toi katossa se reikä, mitä me nähtiin aikaisemmin. Joo, täällä on useampi tyyppi. Rami, tuu vaan tänne tilaan kanssa. Oliks Flippenillä oli C2-sia? Joo. Tossa on kaksi epäiltyä, niin kun tää on tämmönen samanlainen iso halli, missä on tommosia kiviä. Tossa on kaksi epäiltyä silleen niin kuin ovesta. Jos ovesta menee suoraan, niin kello 1 ja sitten kello 11. Ja ne on kyykyssä silleen kattelee hermostuneesti ympärilleen. Niin me voitais räjäyttää tää ovi. Koska tää on aika ahdas tää käytävä tässä, niin tossa ei oikein pysty availemaan hirveesti. Ja sitten tohtori vois ensin ampua flashin. Sen jälkeen, kun se on räjähtänyt, niin Rami ampuu kaasun. Ja sitten Flippeni voit vaikka sitten tulla seurata mua, niin edetään sen jälkeen tonne huoneeseen ja sitten otetaan se, me liikutaan oikealle puolelle huonetta ja granaattiin me ottaa taas vasemman puolelle. Ja sitten vaan Flippeni aloituksesta, niin tuu vaan itse tohtori vähän silleen sivuun, että sä oot vähän tuli linjalla siinä. Sitten vaan, eli Rami ensin kaasu, ei kun siis tohtori ensin flässi, sitten kun se on räjähtänyt, niin Rami kaasu. Ja sitten minä ja Flippeni oikealle, että granaatti tiemi vasemmin. Ja sitten kun Flippeni on valmis, niin saa räjäyttää. Yes. Ja lähtee. Katsi sisässä. Hyvä. Go, go, go. Vasemmalla ammuttiin. Flippeni, ota se sitä kiinni. Pää suojaan oikeeta. Täällä on tupla ovet, tää on se missä on vetke. Täällä on yks ovi. Siellä on... Joo. Tää yks epäisy oven takana. Oikealle. Tulee kohti. Joo.
Onneksi näistä näkee läpi. Siinä on toinen on heti. Tulossa okay, sinä. Okei, okay. Sinä. Tulta munille. Jaa. Ops. Rami kaatu. Tää oli vähän, joo, tää oli vähän yllättävä toi, se tulikin siitä nopeesti. Tää on sit se vetkiset tuoli. Stinking imperialists! You get what's coming, wait and see! Joo, nää oli ihan fiksuja nää epäilyt, ne ampuu oven läpi tästä vaan. Mä piilosin itten. Ups! On takia mä aina otan ne tuolla numerolla noin kaikki välineet. Joo, noutsumaisen. Mulla harvoin käy tälleen, mutta se harvoinkin sekin tulee joskus. Nyt vähän jotenkin lakaa mulla toi taskulampu ei tuu. Jostain säästä. Joo, se ei... Ja sit mä en saa tuota taseria esille. Okei, se on jotain pientä. No, mennään näillä mitä on. Näkyykö tässä huoneesta mitään? Ei näy ketään. Luetkaa noita ovia tässä käytävällä. Mä... Tai itse asiassa voitais laittaa vetket niihin. No nyt se, joo, nyt se kohdin tehtäis. Kellä petkejä vielä? Mulla on. Laita pakka tohon. Tuohon vetkin mä tarkistan. Tossa on yksi epäilty ovelta kello yhdessä. Mä tarkistan tän oven vielä. Eiku hetki, täällähän on auki. Saatko sä tuohon vaikka vetkin vielä? Onko sulla vielä jäljellä? Juu, mulla on paljon. Verkkeen vaikka sekin ovi joo. Se kyykki vaan. Joo, tiputin yhä. Alright, katsotaas. Täällä on tää aika paljon näitä ovia. Kunnon kompleksi. Tässä on ovelta kello 11 kasvot tähän. Varo! Mistä se vitsi tuli? Miten se tuli? Mistä se tuli? Tuli vetketetyn ovel läpikkö. Niin mä mietin kans samaa, kun se on auki toi. Paras siinä. Miten täälläkin on tullut vetkenno läpi joku? Mä oon tää vet. Mä otan tohon vetkinä. Joo. Eikös tää, sähän vetkäsit tän oven tää, mikä on tässä tää rautaa. Joo. Se on auennut. Tää, mitäs tää, eiks tääkin vetki? Joo, kaikki on vetki. Okei, aika jännä, ne tuli läpi. Okei.
No, ne on löytänyt tavaa rynniä vaan läpi. No ei se mitään, jatketaan. Vetket ei nyt sitten vaan toimi. Mennään sitten sillä. Joo, tuo on vaan mun perää. Joo, tossa on toi vetke. No, toivotaan, että se toimii, vaikka siitä nyt ei varmuutta. Hoidetaan tää tästä niinku tää vasen puoli. Tästä kerrottiin vasen puoli. Tuolla on, tässä on oikealla pitkä etävä, jonka perässä on epäilty. Mä heitän flashin, niin rynnitään sinne vaan. Mitä vittua se tapaa? näyttää aika moiselta. Flashbangi. Ja sit mä menen sen jälkeen tonne vasemmalle. Tai itse asiassa heitetään ristiin, paitsi että mulla ei oo flashbangi. Mä heitän kaasu. Eli heität sinne oikealle flashyn, mä heitän vasemmalle kaasu. Ja sitten mennään ristiin silleen, että mä otan ton oikean puolen ja sä otan vasemman puolen. Yes. Ja kolmosella. 1, 2, 3. Oho! What? Wait for him. Vasemmalla yskii. There they are. Shoot him. Goddamn SOBs. Hello. Ovi aukes epäilty siinä. Roger, keep it up. Onko sulla pläsyjä tai kaasuja? On mulla molempia. Heitä vaan jompikumpi tohon. Oven aukkaan aukkaan ovi. Joo! Mitä? Mitä tää tapahtuu? Kupnot räjää. Vähän tujumpia pläsyjä. Se saattaa osua johonkin perskanisteriin tai johonkin. Noni! Näissä ei mitään, joo, näissä mitään kahvaa, niin näistä ei voi tiirikoida. Jep. Eiku tossa on tiirikko. No sä saat ampua noi kaikki ovet. Tyylin takia vaan. Mun ruudulla näytti, että sä olisit vaan oven läpi antaa sitä pankkivankia. Nice. Kun editorissa voi pistää niitä spavnin paikkoja, niin silloin sä voit sijoittaa ne spavnin paikat sillä lailla, että ne on yhdessä läjässä, että sillä on yksi muualla ja sitten hirveä läjä niitä. Joo, mutta ihan kivoja leveleitä sillä lailla. On nähäkään aika moisia. Tässä pikkasen isommalla polukkailla on ollut ehkä vielä enemmän hallittavissa. Joo. Jep. Joo, se yksi kohta, missä niitä tuli joka puolta, kun ne verkit ei toimi, niin se oli vähän... Joo, sitten siinä te olitte huoneessa ja molemmista suunnista tulee tyyppi samaan aikaan. Oi. Jep. Hyvä.